aika täällä nyt näiden villieläinten luon täällä viidakossa. Tää on aika vitu hullu. Tuoltakaan möyri joku semmos. Äsken kyllä miettelin kyllä vauhtia tuolla menemään. Mä epäilen, että se on joku, ehkä joku jyrsiä. Viime vuonna mut yritettiin tappaa. Sen jälkeen mietin, että vittu elämä voi olla lyhyt ja aloin vetää taas rotatreeni. Nyt on kyllä sitten koko touhu, mutta ei sitä niin vaan lopetakaan. Onneksi on kuitenkin hoitosuunnitelma, en näytä sitä asiaa hommaa voitettu. Mut kaikki muuttuu liian nopeasti. Mikä ei pysy samaan, ei edes mä muuttu. Mutta nykyään on niin paskaa, että mä oon saatana jatketaan vaikka millä vittuja. Joka kerta sopii pysytti, mutta on kuin sama yli. Jälle kuulee, että ei enää saa nykyään yhtään mitään. Anyways, pakko löytää uusi oma juttu. Joku mikä saisi vereen kohisemaan ja tukaan pystyy. Mitä? Thank you.
Putain, on va monter un vidéo, je sais pas.